Terveisiä Suomesta, Helsingistä. Mä olen Heidi. Täällä löytyy Kristiina. Ja Jaana mummi. Ja täällä on Raita. Täällä me vietetään Helsingin sateenkaariperhepäivää ja toivotaan, että teilläkin on ollut ihana kansainvälinen päivä siellä jossain, missä ikinä olettekaan. Hei hei! Moi moi! Mä olen Emmi, Elisa, Irma ja Kirsi Helsingistä, Suomesta. Ja oikein hyvää sateenkaariperhepäivää Euroopalle, maailmalle. Me ollaan Joonata, Laura, Jadeline, Josefina ja mä oon Hanna. Me toivotaan kaikille hyvää sateenkaariperhepäivää. Me asutaan täällä Espoossa ja Helsingissä, Suomessa. moikka! Terveisiä kaikki rakkaat ystävät! Terkkuja kaikille! Olette ihania! Pitäkää huolta toisistaan! Tää voisi olla